No morjesta. Onnellinen loppu tuli sille Anopin sieltä suolta kiinni saamiselle, että lauantaina alkoi hirven metätys, niin siinähän kävi sillä keinoin, että hirvihaukkuuhan se eksyi ja sitten se tuolla havukassa pyöri 1,5 tuntia hirvihaukussa ja lähti Jokijärvistä yli tulemaan, niin sitähän puhelimista sitten kahtoi, että sieltähän se on tulossa ja kun joon toiselle puolelle pasta ja siitä otettiin koppia. No kotona 3 päivää se on valitellut sitä, että kun on lonkat kipeänä ja nuhainen olo ja sitten tuli mieleen, että liikehän on lääke ja tänään ajattelin, että nyt loppuu Anopin lonkkakivut ja laitoin sen sitten tuonne raivaamaan vähän taimikkoa, en tiedä näkyykö, mutta tuolla se jossain pyörii nyt raivauksahan kanssa ja katsotaan montako päivää sillä männöitössä, että se on 3,5 hehtaaria raivattava aukko tai taimikko. Ja joo, tuossa yksi juttu tuli mieleen, että mitenköhän tarve olisi tämmöiselle käsitöille lumitöissä, että olisi tarjouksia ruveta jo eiltä käsin ottamaan vastaan.